Tänään puhumme vähän psyykkeen puolustusmekanismeista eli psykoanalyyttisen teorian erästä kulmakivestä joka tosin ei ole niin laajaa ymmärrystä saanut tavallisen kansan keskuudessa kuin ehkä muut psykoanalyysin piirteet mutta silti monet nämä puolustusmekanismit ja niiden toimintatavat ovat asioita, joita kohtaamme jatkuvasti arjessamme. Ja ehkä tutuin tällainen puolustusmekanismi on heijastus, mitä itse ainakin monesti kirjoituksissani ja muissa viittaan. Eli kysymys on siitä, että heijastaa johonkin muun henkilöön tai johonkin asiaan omia piirteitänsä. Ja sama ilmiö on esimerkiksi, kun näkee taivaalla, katsoo pilvissä olevia kuvioita, tai monet näkee pilvissä erilaisia kuvioita, jolloin kyse on, että alitajunta heijastaa näitä sisäisiä piirteitä tuohon ulkoiseen muuten kaoottiseen juttuun, koska kaksi erilaista ihmistä saattaa nähdä nämä pilven kuviot hyvin erilailla. Mutta kysymys, mitä nämä puolustusjärjestelmät oikeasti ovat, on siitä, että meidän tietoinen minä on vain pieni jäävuoren huippu sitä meidän koko psyykkeen osasta ja olemme tietoisia vain pienistä asioista. Freudin vertasi psykettä kuin taskulampun valoon, joka aina pimeässä huoneessa heijastuu jonkin asioin näytä kaikkea kerralla. Ja samoin meidän fokus silmä on hyvin keskittyneesti näkee pienen alueen, mutta ympäristö on vähän sumeita. No, ja erityisesti tämä puolustusmekanismi tarkoittaa sitä, että psyyke, nämä ahdistavat ja kaikki negatiiviset ja sellaiset asiat, mitä se ei pysty kestämään, torjuu tai Ää, torjunta on yksi tämmöinen hyvin primitiivinen puolustusmekanismi. Eli torjunta tarkoittaa vain, että jos tämmöinen ahdistava signaali tulee, niin, niin silloin henkilö ei edes tule tietoiseksi sitä, he pistää pois. Ei, nyt, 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 suli, vaihdan kanavaa. Tai tai vastaavasti yksi on kieltäminen, että esimerkiksi joku kysyy joltain jotain asiaa, mistä joku vaan toinen, vaikka mikä on häpeällinen toiselle. Ja silloin tuo henkilö yleensä kieltää heti tuon asian. Tämähän on politiikkojen yleisin tapa tai poliitikkojen toiminnasta muutenkin näkee hyvin näitä puolustusjärjestelmiä käytännössä. Ja kaiken kaikkiaan näitä on hyvin erilaisia näitä kymmenkunta psykiatrisessa kirjallisuudessa mainittuja puolustusjärjestelmiä ja ongelma, että monet näistä puolustusmekanismeista on kehityshistoriallisesti hyvin Uh, vanhoja, eli mitä pieni lapsi reagoi. Mutta sitten jos tapahtuu jotain häiriöitä kehityksessä, niin nämä samat puolustusmekanismit tulee vaikka aikuisella käyttöön, jolloin yleensä on seurauksena psykiatrisia ongelmia. Tai nämä puolustusmekanismit on itse asiassa keino selittää mielisairauden eri muodot. Mikä tässä on mielenkiintoista, niin kun mä aloin tutustua näihin ihan psykiatrisista ja psykologisista kirjoista ja tämmöistä, niin mä huomasin heti, että, että itse asiassa nämä puolustusmekanismit ajoittaa myös kaikki ne asiat, mitä <coughs> henkisessä kirjallisuudessa kuvataan nämä niin sanotut ihmisen psyykkiset kokemukset ja transpersonaaliset ilmiöt ja muut tämmöiset asiat, ne kaikki voidaan selittää näillä psyykkien puolustusmekanismeilla. Ja nyt monet heti, aa, a, ei kyllä nämä on totta. Ja mä en sitä nyt sano, että nämä kokemukset on tosi, mutta äh, vähän vastavalma sanoinen niin, niin heijastus on siinä, että näkee taivaalla niitä kuvioita. Tai monessa tämmöisissä asioissa, niin nämä uskonnolliset ilmiöt, kuten jumaluudet ja jumalat ja tämmöiset, niin yleensä ne on tämmöisiä heijastusasioita, että näkee niissä omia ideaalipuoliaan tai sitten tämmöiset pahat demonit ja tämmöiset on näitä varjoja ja muita. Mutta niin kuin mä sanoin, näitä puolustusmekanismeja on hyvin monia ja uskonnolliset ilmiöt on hyvin laaja ja näitä on kymmeniä, niin mä aloin järjestää näitä asioita ja mä pidettiin profehtojen koulun näkijäkoulutusta, mistä mä aikoinaan niin syvennyin näihin ja nyt on näitä opetuksia myös kirjan muotoon tuonut ja ajattelin koko ajan näistä, että näistä puolustusmekanismeista pitää tehdä ihan erillinen tämmöinen juttu. Tosin tässä tämä profehtojen koulun näkijän aapiskukko ja lohikärven rubiini, jonka yhteydessä mä näitä tarkemmin tutkin, mutta tota, mä oon kehittämässä tämmöistä vielä systemaattisempaa pelkästään näihin puolustusjärjestelmiin liittyvää tavallaan kortistoa tai tämmöinen tietty peli, näkijäpeli, missä niiden avulla pääsee totuuden ytimeen. Katsos nyt monesti samani muissa ihmiset ylvästelee näyllään ja unillaan ja kaikilla henkisillä kokemuksillaan, mutta ne ei monesti mene syvemmälle, että mitä ne oikeasti tarkoittaa, kun me avataan ne asiat näillä puolustusmekanismien. Mulla on täällä 22 puolustusmekanismeja, jotka ovat tavallaan maagisia aseita, jotka avaavat kaikki visiot ja näyt, joiden avulla... Totuus näistä mystisistä ilmiöistä tulee sinun tietoisuuteesi. Voit poistaa omat torjuntasi ja muut asiat, jotka vaikuttaa sinun elämäsi ja saat itsetietoisuuden kaikista elämäsi ja psyykkisistä sisällöistä kokonaisuudessaan, kun käytät näitä psyykkien puolustusmekanismeja tietoisesti oikealla tavalla mä nyt tässä lyhyessä esityksessä sanon nämä muutamia sanoja, mutta mä voisin pienen demonstraation, tämmöisen lyhyen videon tässä pitää joka näistä puolustusjärjestelmästä tässä tulevan vuoden aikana. Palataan asiaan pian. Moikka.